elokuun loppu. Carolina Hurricanes tekee 6,1 miljoonan dollarin arvoisen offersheet-tarjouksen Jesperi Kotkaniemestä Montreal Canadiensille. Viikkoa myöhemmin siirto vahvistuu, kun Montreal ei vastaa tarjoukseen. Mediassa tapahtumaa spekuloidaan valtavasti, mutta puheet eivät Kotkaniemeä itseään juuri hetkauta. Media tekee kaiken näkökulmasta muuta siinä samalla, mutta itselle sen ei, ei mitään niin valtava iso juttu loppupeleissä ollut mitenkään henkisesti sun muuta, että se meni ja tuli se ilmoitus siinä varmaan lauantai-iltana kesällä ja viikon verran siinä meni treenailijan normaalisti ja odottelin vaan, että mitä tapahtuu ja sitten päädyttiin tänne ja tosi tyytyväinen on kyllä ollut ja hyvä jengi ja hyvä porukka täällä, että on kyllä viihtynyt tosi hyvin. Nopeassa sopeutumisessa uuteen ympäristöön ja siellä viihtymiseen on auttanut joukkueen muiden suomalaisten lisäksi myös päävalmentaja Rod Brind'Amour, jonka kanssa yhteinen sävel löytyy nopeasti. En ole kuullut kyllä yhtään pahaa sanaa keneltäkään toistaiseksi hänestä, että joka jätkä tykkää, että on kova vaatimustaso joka päivä treeneissä ja se just johtuu siitä, että Rodi haluaa, että me ollaan tosi kilpailuhenkinen ryhmä ja se menee treeneistä sitten peleihin ja siihen koetaan pyrkiä, että pidetään vauhtia yllä treeneissä ja se näkyy myös peleissä. Ja mun mielestä on ollut kyllä tosi hyvä mulle ja just alkuun ei mulla oli ihan parhaita pelejä, niin ei heittänyt syrjään, että koetti vaan tsempata ja antoi vinkkejä, miten pystyy pelaamaan paremmin ja pääsee systeemiin sisään, että se oli ollut kiva nähdä. Kotkaniemen vielä toistaiseksi nuori NHL-ura on pitänyt sisällään paljon. Viimeisen vuoden sisään porilainen on pelannut Stanley Cup-finaaleissa ja ollut offersheet-kohun keskellä. Just 21-vuotias ja aika paljon kaiken näköistä nähnyt tässä muutaman NHL-vuoden aikana. Ja mun mielestä sellaisia hyviä kokemuksia ja varmasti osaa ehkä vähän laittaa elämää eri perspektiivin, mitä moni oma ikäinen kaveri ehkä ei Porissa tai sun muualla Suomessa osaa vielä. Siinä Jesperi Kotkaniemen mietteitä ja aika hyvän tuulisana on. Painaa tällä hetkellä menemään. Kyllä, hyvä haastattelu ja nyt näkee sen, että jos aikaisemmilla kausilla laukaisuprosentti on ollut 8, 11, 6 ja nyt 17,5, näkee, että kiekot menee kyllä verkkoon. Hänen esimerkiksi tämä tämmöinen vaarallisten maalipaikkojen suhdetilasto on ollut koko ajan ihan hyvä, mutta nyt tällä kaudella on tullut sitten tehoja. Toki on parempi ympäristö, paremmat pelaajat, paremmin valmennettu joukkue, kaikki on tunnelin päässä valo, niin sehän näkyy tuossa haastattelussa. On ja vasta 21V, niin kuin hän itse sanoi, niin kaiken näköiset on tapahtunut. Eikä ole ihme, jos Purin kaverit osaa ihan samastua, mitä hän on käynyt läpi, mutta sinänsä toi offersheet-kohu, mikä oli, niin eihän se ole tietenkään Jesperin vika, että tilille kilahtaa isoja summia, vaan nauraa matkalla pankkiin, mutta sinänsä se voisi aiheuttaa myöskin pelaajalle paineita suoriutua ja varsinkin tuijottaa pistesarakkeeseen, mutta kaverilla on erittäin hyvä huumori ja ottaa asiat sopivan rennosti eikä niin paljon stressaa, niin mikä auttaa tämmöisissä tilanteissa erittäin paljon. Nythän tätä sopimusta ja Kotkaniemen semmoista kehitysprosessiahan mitataan nyt ensi kesänä, kun hänestä tulee rajoitettu vapaa-agentti ja siinä on sitten teknisiä asioita ja 6 miljoonan offersiitti niin on varmasti hänelle liian kova, niin on mielenkiintoista nähdä, että sorvataanko sinne jatkosopimus vaikka puolella rahalla. Niin, ja se pitäisi olla sitten vapaana agenttina. Vähän niin. Eri reittejä kuin rajoitettu vapaana agenttina. Mutta se on mahdollista. Niin, se on mahdollista, mutta nyt siinä haastetaan nyt sitten myöskin urheilijaa ja hänen taustatiimiensä, että kuinka tätä hyvin alkanutta Carolina-pestiä jatketaan. On nimenomaan hyvin alkanut. Tämä on varmasti täysin oikea paikka Jesperille Carolina ottaen huomioon joukkuekaverit, miten sitä koutsataan tuota joukkuetta. Ja nyt pääsee toivottavasti vielä tulevia vuosia niin kehittää itsensä pelaajana oikein mukavoitumaan tuohon NHL-meininkiin Carolinassa. Hyvin on reagoinut siihen, että peliaikaa on tullut aika maltillisesti. Se on koko kauden ollut siellä 10 ja 14 minuutin välissä, pois lukee nyt muuta. Edellisessä ottelussa oli 17,5 minuuttia.
tehokasta tekemistä koko ajan, niin kuin Nemokin sanoi aikaisemmin, niin yli 50% pelaa vähän niin kuin kaikissa edistyneissä tilastoissa, niin kuin tekee aika nöyrästi siellä, eikä niin kuin lopeta sitä tsemppaamista, jos nyt se sana valitaan. Niin, ymmärtää sen ansaintalogiikan. Tietysti toi yhteisö, missä hän on tällä hetkellä, että niin kuin siellä on tunnelin päässä valo. Tuo joukkue tietää, Kotkaniemi tietää, että kulman takana odottaa heitä joku palkinto. Että sinne kannattaa mennä katsomaan. Niin he ovat nyt luistelemassa sinne kulman taakse katsoa, mikä palkintos. Mutta kyllähän tässä täytyy myös sanoa, että onhan Kotkaniemen muutama osa-alue parantunut. Ensimmäiseksi tietysti kamppailu ja kiekon suojaaminen ja tämmöinen pikkupeli, jota he joutuvat pelaamaan todella paljon tuossa intensiivisessä pelissä, ja nyt kun hän on sen keskushyökkäjänä ja hyökkäyspäässä he karvaavat, hän on laituri, niin laidan lähellä pelaamiset. Sitten ennen kaikkea hänen pelaamisessa, että pää on ylhäällä, hän ennakoi, mitä tapahtuu seuraavaksi, eli nostetaan pelinopeutta. On, ja se unohtuu aina välillä, kuinka nuori kaveri tosiaan on kyseessä, ja sitten kun tullaan tähän pelinopeuteen ja kamppailemiseen, niin se nyt sitä voimaa ja nimenomaan kamppailuvoimaa, sitä tulee luonnollista tahtia. Et kumminkin vasta 21 mittarissa, niin tämä on tämmöinen luonnollinen kehitys, mihin fysiikan kanssa mennään. Ja sitten jos katsoo tätä jääaikaa, niin se ei välttämättä paperilla näytä kovin isolta. Ville voi kommentoida, miltä hyökkään tuntuu pelaa 12,5 minuuttia pelissä, pysyykö kuinka hyvin. Mutta varmasti Brindamur on tehnyt selväksi ja Jesperi tietää sen, kuinka arvokas palanen hän on joukkueelle ja kuinka hyvää duunia hän tekee joukkueen eteen. No nyt tässä näin tämmöisen niin kuin tuolla, että oli tämmöinen uutinen, että nyt nämä viimeiset vuodet, kun Kotkaniemi on ollut siellä Montreal Canadiens, niin heillä ei ole ollut taitovalmentaja. Taitovalmentajahan käsittää myöskin sitten tämmöiset yksittäisen pelaajan individual coachingit. Ei ole ollut analytiikkaosastoa, ja on ollut muitakin tämmöisiä niin kuin player development programmin ohjelman niin kuin puutteita on ollut. Tämmöisen uutisen luin. Niin nyt hän on semmoisessa yhteisössä ja seurassa, missä on tämmöiset ekstra palvelut pelaajalle, oikea pelitapa, oikea ympäristö, niin onhan se myös prosessi. Nyt kaikesta tästä päätellen, kun mä näin tämän uutisen, niin tässähän on prosessi nyt meneillään. Ja kyllähän tämä uutinen niin kieli omaa tarinaansa Montrealin suunnasta. Niin, miksi sinne on tehty näitä? Miksi ei ole homma kulkenut? Niin. Eikä se sielläkin nyt on tällä hetkellä muutoksen kourissa. Niin, tällä hetkellä hei samanaikaisesti on käynnistymässä Chicagon ja Floridan välinen kamppailu, Tero Kainulainen siellä selostajana. Eli voi olla, että vaikka kaksi näyttöä saman aikaan päällekkäin ja tuplamatsit sitten kehiin. Otan sen verran vielä kiinni, tässä meidän oma ottelu lähestyy, mutta noihin pisteet per 60 minuuttia ja maalit per 60 minuuttia Kotkaniemellä. Pisteissä olikohan siellä kärkiviisikossa Karolainen pelaajista ja maalit per 60 minuuttia on esimerkiksi parempi lukema kuin Sebastian Aholla. Niin, se on kova. Se on oikeasti aika kovat tehopista nyt tällä kaudella. Muun muassa Roope Hintz oli viime kaudella niin kuin samaa luokkaa, että kyllä on tehokasta pelaamista. On todella, Jesperi käyttää tämän aikaisemmin, mitä on askis, niin tosi laadukkaaseen kiekkoon.